No niin, 5.4. lähdettiin tässä vähän tämmöselle pyöräretkelle. Mennään Kunnarlan majalle. Täällä on mukana Tuolan Pia. Ja tossa edessä menee Kirsi ja Juha. Mukana on makkarat ja kaikki. Tuli kaunis ilmakin, nyt on hieno mennä. Mentiin tosta junaradan yli. Kohta mennään ton Hankotien yli. Ja sitten mennään tonne hiekkateitä Kunnarlan majan suuntaan. Siinä on toi kivimuuri tossa noin. Muutaman kiven. Siinä on enemmän varmaan kiviä kuin tuolla karilla. Nyt on tää alamäki. Mennään tätä kovaa. Tullaan tähän lammelle ja joelle. On ihan vesi aika korkealla. Mennään hienon maatila. Pihamiljön poikki tästä. Toivottavasti ei hyökkää koirat tai kotieläimet kimppuun. Nyt pitäisi kääntyä sitten vasemmalle ihan. Täällä on hienon näköistä tää maisema kyllä, että tosin ei oo kauheasti väriä vielä. Olette punaisia. Kirsi ja Pia on punaisissa. Siinähän olisi hieno mökki, kato Kirsi vasemmalla, tai tommonen punainen talo. Ei oo hyvin pitkään enää tonne Kunnarlan majalle. Siellä on kuutamo ja sitten toi lammikko. Nyt on niin jyrkkä ylämäki, että mitäs tuntuu Kirsi? Minä kuvaan sinun kärsimystäsi. Minun täytyy saada toi ilme. Joko väsähti. Juha yrittää ohittaa meitä. Sieltä se pääsi. Kirsi päästiin talutusjoukkoihin. Tää on sen verran jyrkkä. Hei, saadaan teetä kohta tuolla perillä. Ai niin, sinä saat. Enkä minä saa. Minä saan vaan kylmää juotavaa. No, mikä on meininki? Aika paljon tehty puutöitä täällä. Valtavat kasat tukkeja. No niin, lähestymme Kunnarlan majaa. Siinä oli Kirsi yksi auto. Siinä varmaan on joku ollut tekemässä nuotiota. Katsotaan, tuleeko savuja mistään. Mulla on kyllä tulitikut mukana. Voidaan tarvittaessa tehdä. Ei siellä kyllä ole nuotiolla ketään. Että... Onko nuotiota? Eipä taida olla. Pitää tehdä sitten. Saatiin tuli syttymään tuohon noin, että yksi tulitikku jäi vielä jäljellekin sitten. Ja onko nyt vapaa-aikaa katsoa kännyä ja pelata peliä? Odotetaan, että nuotio lämpenee. Juha näytti pelottavaa videoa, mistä pallo tuli suoraan päälle. Se oli. Eikö se säikähtänyt yhtään? Kirsi, sä dead inside. Täällä laavun takana on tämmöstä tyhjää tilaa ja vähän tämmöstä niin kuin kuntoilupaikkaa ja leikkipaikkaa. On kyllä tosi kylmä, kun lammikot on vielä jäässä ja lunta on vähän tuolla metsässä. Mutta kohta lämpimät lihapiirakat ja nakit odottavat jo. Saadaan vähän lämpöä. No, mitä sä löydät? Mitä sä pelaat, Kirsi? Lasta. No niin, tämmönen. Nakkipiiras. Herkullinen.
No, miten maistuu nakkipiiras? Hyvä. Se on retkipiiras. Mm, on hyvä. Saanko mä sun teetä vähän? No, mulla täytyy kylmää juomaa sitten juoda. No joo, lähdettiin takaisin nyt sitten kotiinpäin. Täällä on vähän jo ilma kylmentynyt, mutta hyvä oli. Suklaat ja lihapiirakat ja kaikki. Sieltä tulee kiertoliikkeellä. Hienosti. Mennään toi mäki alas. Tonne kirsin perään. Mennään hurjaa vauhtia, kun kirsi painaa tossa nyt. No, nyt lähestytään jo kotia.